Hyvää huomenta! Me ollaan saavuttu Balille. Me tultiin eilen tänne. Mä en kuvannut tuota siirtymispäivää, mutta olemme saapuneet. Mä tein äsken mun aamuni ihonhoitorutiinin. Ja siihen kuuluu siis muuten, by the way, gua sha, eli tommonen kivi. Mä en itse näyttänyt sitä mun rutiinivideolla, mutta gua sha mä teen silleen oikeesti about joka päivä, mä sanoisin. Esim. Eilen, kun oli matkustuspäivä ja me herättiin joskus 4, niin mä en tehnyt sitä silloin. Mut mä tein sitä melkein joka päivä. Ja mä oon tehnyt sitä yli vuoden nyt silleen melkein joka päivä. Ja mä huomaan oikeesti mun silleen kasvois kyllä eron niin kuin tälleen pidemmän käytön jälkeen myös. Niin suosittelen. Mut joo, nyt lähtee syömään aamiaista. Meillä kuuluu tähän majoitukseen aamiainen, niin mennään katsomaan millainen se on. Ja sit mä teen teille sen jälkeen majoituksen esittelyn. Ja joo, sit mennään vähän ympäriinsä tuolla Balilla tänään. Me ollaan siis Ubudissa. Se on mun lempipaikka Balilla. Mä oon ollut Balilla kerran aikaisemmin. Niin niissä paikoissa, missä mä oon ollut Balilla, niin Ubud on mun ehdoton suosikki, niin me tultiin sitten tänne. Me ollaan siis Ilarin kanssa kahdestaan täällä, niin joo, mä oon niin innoissani olla täällä. Okei, me pyydettiinkin, että voiko ne tuoda aamiaisen tähän. Toi on niinku siis meidän talo, niin me pyydettiin. Aika hyvä. Joo. Niin sit ne tuo sen nyt tähän. Ja me just Ilarin kanssa mietittiin sitä, että vitsi tässä on kuuma niinku heti 9 aamulla. Ja sille ihan mega kostea, koska mä olin kanssa unohtanut, että täällä on niinku paljon kosteempi kuin Thaimaassa. Niin jotenkin tuli taas yllätyksenä. Joo. Hitto on aika eri tavalla kuin Thaimaa. Siellä on jotenkin kiva kuiva ja ei tullut tämmönen hiostava. Nyt tässä on tämmönen kunnon niinku viidekkoviba. Mikä on tosi kiva, mutta erittäin kosteaa. Joo. Okei, ruoat saatu. Okei, löytyi reissun paras kahvi tähän mennessä. Tämähän oli siis balilainen kahvi mun mielestä, mitä se sanoi. Niin tosi hyvä. Oikeastaan niin pehmeä. Ja mä arvostan hyvää kahvia, joten nyt on aamu lähtenyt käyntiin oikein. Maistoit silloin viimeksi Luwak. Luwak kahvi. Kakkakahvia. Niin. Onko se Luwak se eläimen nimi? Joo, mun mielestä. Joo, täällä on siis kahvi, mikä tehdään silleen Luwak-nimisen eläimen kakasta. Tai niin. Jauhetaan siitä kakasta vai miten se meni? En mä muista. Joku pitkä prosessi on tyyli, että se monta kertaa syö se kakkaa ja en mä tiedä. Joo. Niin mä en maistanut viimeksi. Ilari on maistanut sitä, niin oikeastaan vois kyllä tällä kertaa. Että ehkä joku päivä mennään sit sinne. Se on joskus jopa täällä Ubudissa päin, missä me oltiin viimeksi. Mä maistan. Okei, nyt ennen kuin lähtään kaupungille, niin mä näytän meidän majoituksen. Tuolla me syötiin Ilarin kanssa ja sit tästä tullaan nyt tänne meidän majoitukseen. Ilari on siellä. Sänkyä löytyy. Telkkari. Ja sitten täällä on vessa. Tää on tosi kiva. Joo. Tää on oikeesti superkiva tää majoitus. Ja mä näytän vielä mä näytän nyt vielä ulkoota tämän majoituksen. Ja sitten lähdetään kaupungille. Joo. Okei, ja ulkopuolen esittely vielä. Okei, tuolla on puuli. Mä näytän sen kohta toiselta puolelta. Sitten täällä on niinku muita tollasia pikkukämppiä tai niinku huoneita. Tää on kyllä oikeesti sika hieno. Okei, puuli on tässä. Tosi hieno. Me ei olla testattu puulia vielä, mutta ehkä tänään myöhemmin sitten tai huomenna viimeistään. Joo. Mennään vuokraan motskari. Ilari ei anna mun ajaa, mut Ilari ajaa, niin mä oon kyydissä. Joo. Joo. Hieno on kypärä taas. Tää on ehkä kivempi kuin se pinkki. Ja Ilarilla on musta. Tää on aika tämmönen ihan hyvä. Joo. Tämmönen viidakko näkymään. Joo. Tää on kyllä kiva. Kelpaa. Ja matskari on niin iso. Tässä ei ole polvet näihin juttuihin, mihin asuu siellä kohdannut. Hyvä. Okei, Ilari on löytänyt mitä Ilari tarvitsee ja mä oon löytänyt myös. Aika hyvä. Täällä on niin söpöä juttuja, kaikkea skincare stuff, niin mä oon oikeesti aika innoissani, mutta mä yritän, että mä en osta ihan hirveästi kaikkea. Okei, apteekissa käyty ja seuraavaksi pari kauppaa shoppailemaan. Yeah. Ensimmäinen kauppa on tämä. Mä oon ostanut tätä aiemminkin, joten mä tiedän, että se on kiva. Niin mennään katsomaan. Hello! Okei, mukaan lähtee tämä sininen. Mä testasin valkostakin, mutta se ei ollut sit niin kiva, mutta tää on super. Jee! Ostettu. Ostettu. Mä tykkäsin. Oli Ilari hyvä. tykkäs, kun sillä oli väriä. Joo. Ja sininen on mun lempiväri. Niin sekin vielä. Tai tommonen just toinen taivaan sininen.
Okei, seuraavassa kaupassa. Tää on kyllä kiva. Takapäin erityisesti, mutta edestä mä ehkä haluaisin, että se olisi niinku jotenkin vähän tiukempi tästä. Niin, tää on kiva, mut joo, vähän epävarma. Okei, tää on ihana. Mut vaan vähän liian lyhyt ehkä ja sit ihan vähän löysä tästä. Mut muuten superkiva. Okei, jee. Otettiin samat bowlit Ilarin kanssa. Näyttää erittäin hyvältä. Mitä se oli? Banaani. Banaani, dragon fruit, ananas. Joo. No niin, syödään nyt. Okei, tilattiin vielä tämmönen jälkkärileivähammeli, koska tuolla edelleen sataa. Joo, toi näyttää hyvältä, mutta joo, tilattiin koska me ei haluttu mennä ihan siihen pahimpaan sateeseen, vaikka nyt se on vähän lakannut, niin syödään tämä ja sitten lasketaan kotiin. Okei, mä haluaisin tähän väliin tulla sanomaan kiitos, koska siis mä oon saanut pari donatea. Oot saanut enemmän kuin se yhden? Joo, 2. Kenet toi? Niilo 23. Kiitos. Oikeesti tosi paljon. Sä olit mun eka donate. Mä oon sanonut Ilarin videollakin. Mä olin vaan, oh my god, että joku laittoi mulle donaten. Niin kiitos siitä. Se oli oikeesti super. Tää on puolikas sydän. Täällä toinen puoli. Joo. Ja sitten Teemu Lindroos. Kenet... Legenda. Joo. Kuka donatoi Ilarin videoihinkin. Niin on laittanut myös mulle donaten. Niin oikeesti kiitos erittäin paljon. Erittäin paljon. Siis... Joo, en mä tiedä. Mä jotenkin en ikinä ajatellut, että joku voisi laittaa donaten mulle. Niin sen takia mä oon kunnon silleen yllättynyt. Mut joo, kiitos paljon. Laitan mäkin joka päivä. Okei. Ollaan saavuttu odotustilaan, koska tuolla on vielä tunti meneillään, mutta kohta päästään tunnille. Täällä kerkesi tulla pimeä jo ton Grabikyydin aikana. Mä otin siis vaan tän taksi-appin kautta täällä skootterin niin takas kotiin. Oli ihan hyvä pilates-tunti. Ei ollut ihan mikään silleen raskain, mikä oli ihan kiva, mutta silleen, että mä olisin ehkä kaivannut vähän lisää haastetta, mutta se oli niinku peppu ja vatsat. Niin se oli hyvä. 2 lempialuetta, mitä treenata. Niin se oli kivaa. Ja mä en uskaltanut kuvaa sieltä treenistä, koska siis mä luin Google-arvosteluja tosta pilatespaikasta ennen kuin menin sinne. Ja sit siinä joku oli sanonut, tai joku oli kirjoittanut siinä, että joo, että hän yritti kuvaa tuntia, että pilatestuntia, silleen, että kukaan muu ei edes näkynyt siellä taustalla ja että se oli suuttunut ihan sikana se pilatesohjaaja, joten mä en edes uskaltanut kysyä, että saanko mä kuvata, ja mä en uskaltanut kuvata sen takia, koska mä en halunnut turhaa suuttumista tai turhaa konfrontaatiota, mut joo, kotona. Ja mulla oli heti päällä nämä mun uudet treenivaatteet ja toimi oikein hyvin. Nyt suihkuu ja sitten mennään varmaan Ilarin kanssa syömään. Me käytiin jo syömässä. Mä en kuvannut sieltä, olisi ehkä pitänyt, mutta oli erittäin hyvä ruoka ja me tullaan menemään tonne uudestaan. Me käytiin siis samassa paikassa, missä me syötiin ne bowlit päivällä. Ja me käytiin niinku dinnerillä siellä. Ja ihan sikahyvä siis. No, me otettiin teetä ja sit Ilari otti pizzan ja mä otin munakoiso, curry ja riisiä. Ja siis se oli ihan sairaan hyvä. Ja se maksoi 2,50 se mun ruoka-annos. Niinku, that's insane. Niin me tullaan menemään tonne varmaan oikeasti joka päivä vähintään kerran, koska toi on ihan sika lähellä. Siinä on niin mukava henkilökunta ja tosi halpa ruoka, mikä on yllättävää. Ja se on silleen kunnon tosi silleen laadukasta ja ihan sika hyvää ruokaa, niin mä en ymmärrä, miten se voi olla niin halpaa. Niin, no mutta huomenna on uusi päivä. Ok, lähdemme salille. Tää on meidän niin hyvä uusi juttu. Tai mä ainakin tästä niinku maailman eniten haipeessa. Joo. Tää on ehkä niinku yksi reissun parhaista asioista. Me laitettu tämmönen sali, missä voi käydä, no ihan pirun hyvä sali. Sitten siellä on ilmaisia jotain joogatunteita, nyt tänäänkin on hiittreeni. Kuuluu siihen päiväpassiin, sitten oli ihan sairas sauna-osasto, altaat, kylmäaltaat. Se on niinku erittäin hyvä. Joo, joten sinne lähdemme nyt. Mua jännittää hiittitreeni, koska mitä jos siellä on vain jotain kunnon hiitti-ihmisiä ja sit mä en pysy perässä. Ei oo. Katsotaan. On nättiä. Okei, ei ollut ohjattua treeniä, mä en tiedä minkä takia. Sitä ei vaan ollut. Mutta se ei haittaa, koska itse asiassa mä oon ihan tyytyväinen, koska mä oon vähän jännittää.
jännität kuinka paha se on. Niin ihan hyvä. Mut tehdään oma treeni sitten ja aloitetaan varmaan venyttelyllä vähän ja sitten ainakin vatsat. Sitten mä haluaisin vähän olla juoksumatolla ja sitten ehkä Ilarin kanssa hiititreeni YouTubesta, koska silloin kun mä olin nuorempi, niin mä tein tosi paljon Brandon Carter hiittiä. YouTubesta on ehkä 15 minsaa kestää. Et se on aika nopeasti ohi, mutta se on kuitenkin oikeasti aika paha. Niin mä mietin, että ehkä me tehdään Ilarin kanssa sit se vielä treenin lopuksi, mutta katsotaan ehkä, jos jaksaa. Se on kyllä aika paha ja jotenkin mä oon jo vähän silleen, että apua, mä mietin sitä, mutta... Ilari ei pääse tähän asentoon, miettikää. Mulla ottaa siis nilkoistakin. Tää on niin hullu oikeesti, koska mun mielestä tää on niinku silleen ihan perusasento. Ja mulla sattuu nilkoihin. Oliko sulla eilen vaikea päästä niihin poseihin? Tää on sama kuin tää. Palaamme pian. Katsotaan vielä täällä. Hyvä. Okei, treeni on tehty. Siis ihan niin soijassa ja niin on loppu taas. Saatiin hyvä treeni aikaiseksi. Itse joo, ekaksi vähän venyteltiin, sitten tehtiin vatsat Ilarin kanssa yhdessä. Sitten tehtiin se 3 kierrosta, 1 minuutti per kierros ja sitten 1 minuutti poukut toinen tekee sillä väliin. Niin hiihtokonetta. Ja oli oikeesti, se meni kädet niin hapoille siitä. Niin se oli hyvä tämmönen kunnon spurtti. Ja sitten mä olin vielä juoksumatolla sen jälkeen. Myös vedin aika kovaa, vaikka ei tarvii, mutta jotenkin mulla aina lähtee juoksumatolla silleen niin kuin lentoon, kun mä oon se, että okei, katsotaan kuinka nopeasti tässä pääsee, niin joo, ei olisi ehkä ihan niin lujaa tarvinnut mennä, mutta ainakin tuli hyvä hiki ja pitää vaan juoda lisää. Ja nyt tilattiin proteiinismoothie, koska tässä on tosi hyvät proteiinismoothie. Joo. Ja Ilari teki jalkoja, oliko se niin? Joo, sillä kun Kaisa juoksi, mä tein mulla on ivunen venähtänyt, ja sit mä sain siihen semmosia hoito-ohjelmia, mä tein kaikki lähäntä ja loitonta ja semmosia naisten liikkeitä noissa jalkajutuissa. Sitten mä tein vielä leukoja ja pohkeja vähän. Okei, eli aika hyvä. Mut joo, nyt on kyllä lihaa jotenkin loppu oikeesti. Mut joo, juodaan smoothiet ja juodaan vettä ja sit mennään saunaan ja kylmäaltaan siellä luultavasti käymään. Ok. Nää on oikeesti niin hyvää. Tää on täydellistä. Tässä on tyyliin suklaa, proteiinijauhe, banaani ja oliko se mansikka? Kai... Niin voi olla, joo. Mutta aika pirun hyvä. Mut on hyvä. Okei, täällä on uima-allasta, jacuzzi ja sitten on vielä kylmäallas. Ja sitten tuolla on sauna. Mut okei. Ehkä kylmäallas on nyt ekana. Tää on kyllä yllättävää. Kaisa menee cold plungeen ihan rohkeasti. Tää on vielä kylmää vettä. Niin, siis oikeesti aika yllättävää. Kaisasta löytyy uusia puolia täällä asiassa. Sitten laske 100. 2. Hei, 100. Okei. Toi ei ole silleen niin paha, että toi voisi olla kylmempääkin. Mutta on se kylmää. Jopa minä pystyn menemään sinne. Ilarin vuoro seuraavaksi. Lounaalla. Me ollaan käyty pari kertaa tässä tämmöisessä vähän paikallisemmassa ravintolassa. Tää on ihan superhalpa. Siis ehkä mä voin laittaa jopa hintoja noihin ruokiin sit kun ne tulee Balinamaksa. Tää on tosi halpa ja täällä on ihan superhyvä ruoka. Ja mä muistan, mä kävin täällä viimeksi, kun mä olin Balilla kerran. Niin sen takia mä niinku tiesin tämän paikan entuudestaan, niin tää on oikeesti erittäin hyvä. Haluaisitko kuulla paljon sun ruoka maksaa? Mä laskin nopea. Joo. Euro 26 senttiä. Ja mulla maksaa... Mä otin nuudelikeiton. Mulla maksaa semmosia kanavartaita ja sit erikseen riisi siihen päälle, niin euro 77. Nice. Banaanipannari 76 senttiä. Mut mä näytän vielä ne, kun ne tulee ne annokset, niin teillä on idea sillä sit annoksesta ja sit se hinta siinä samalla. Sitten ekaksi mä otin tämmösen, tää on siis kurkumamehu. Ja oikeesti tosi hyvä sun aineenvaihtunnalle. Ja tää on oikeesti sika hyvää, mä oon juonut aikaisemmin tätä. Tosi sillä, jos ei tykkää kurkumasta, niin sitten ei kyllä tykkää tästä, mutta suolista tykkää. Thank you! Noodle-suuppinen ei takainen. Kiitos. Eli tämä oli siis euro 30. Euro 25. Ja Ilarin oli paljon, eli euro 70. Euro 70. Noin molemmat. Ja sitten banaanipanarit, mikä tulee myöhemmin, oli se 70 senttiä. Ja sitten nää oli joku, varmaan 70 senttiä kappale kanssa. Tee ja mehu. Joo, eiköhän syödä.
Joo, selvä. Siis oikeesti toi treeni pistin jotenkin ihan sanattomaksi. Mulla ei oo niinku enää kykyä ilmaista mitään. Mutta niin se pitäisikin olla. Silloin treeni on hyvin tehty. Okei, me hengattiin hetki ruoan jälkeen kotona. Ja nyt mä oon tullut siis, mä oon bukannut tän siis jo pari päivää sitten, mutta mä oon tullut vatsahierontaan. Mä voin kertoa kohta vaikka lisää siitä, koska se on vähän silleen, mä haluan selittää siitä vähän enemmän, niin mä kerron vaikka sen jälkeen enemmän siitä. Mutta mä oon halunnut tehdä tämän vatsahieronnan siis varmaan ainakin vuoden. Ja Suomessa on vaan niinku yksi, mitä mä ainakin löysin, kuka tekee tätä, tai no siis Helsingissä, mä en tiedä, mä en katsonut mitään muita paikkoja, mutta Helsingissä ainakin, niin mä löysin vaan yhden ihmisen, kuka tekee tätä vatsahierontaa, ja mä en sano sille niinku aikaa, tai me ei saatu järkättyä aikaa, joten joo, mä oon vedonnut tosi pitkään, että mä saan tehtyä tämän hieronnan. Mutta joo, mä kerron teille kohta lisää tästä, mutta joo, mä just ootan massage therapistia tulemaan, niin joo. Mä oon ihan jossain muissa maailmoissa vielä, mutta mä selitän kohta. Mä kerron vähän nyt tosta hieronnasta. Että se on periaatteessa niinku healing, mutta hieronnan muodossa. Ja siis musta mä oon ihan vieläkin ihan silleen muissa maailmoissa oikeesti. Siis jossain ihan muualla. Ja se on siis niinku sun vatsan alueen hierontaa. Et siinä hierotaan pelkästään niinku vatsan aluetta. Toi oli 75 minuuttia. Sen nimen Chinei Tsang. Mä voin laittaa sen nimen tohon. Ja mä oon tehnyt ton kerran aikaisemmin. Mä olin silloinkin Balilla. Ja se oli niinku mun ystävän kautta. Että hän niinku suositteli tätä. Ja sillä oli joku kaveri, kuka niinku tämmönen massage therapist, kuka sitten teki mulle silloin viimeksi. Ja se oli tosi hyvä. Ja siis viimeksi kun mä tein sen, niin silleen joo, sen jälkeen mä olin silleen, että okei, ei ole mikään silleen tosi spessufiilis, mutta ihan silleen perusjees. Mutta päivä sen jälkeen, kun mä tein sen, niin sit mulla oli vaan silleen, mä heräsin ihan normaaliin päivään ja jatkoin mun päivän asioita, mitä mä nyt teinkään. Sitten jossain vaiheessa päivää mä olin silleen, että niin kuin tuli aamupäivällä, mä olin silleen, että okei, miksi mä oon niin silleen onnellinen? Silleen niin kuin tosi onnellinen, silleen tosi puhdas onnellisuuden tunne. Ja sitten mietin, että ei ole tapahtunut mitään. Ja tommonen onnellisuuden tunne sulla on yleensä silleen, että jos sulla on tapahtunut jotain tosi hyvää, että sä oot saanut jonkun palkankorotuksen tai sun unelmaa duunin tai jonkun, niin silloin sä oot tolleen niin kuin silleen onnes kukkuralla tyyli. Niin mä olin tyyliin tolleen. Ja sitten mä olin, että ei ole tapahtunut mitään. Ja sitten mä olin silleen, että okei, että mulla oli se hieronta eilen. Että sen on pakko olla niinku siitä, koska ei mulla ikin aiemmin ollut tolleen. Ja just se on niinku nimenomaan silleen, että koska no mä myös uskon tähän, ja mä oon kuullut myös tosi monelta alan henkilöltä, että sun tunteet vähän niinku pakkautuu vatsan alueelle ja patoutuu sinne. Niin sit on niinku tarkoitus vapauttaa niitä patoutuneita tunteita. Ja joo, niin nyt mä menin uudestaan sinne, ja mä oon pahoillani, että mä en voinut kuvaa sieltä mitään, mutta kun toi oli oikeesti tosi silleen, toi oli vielä enemmän jotenkin spessu kuin se viime kerta, koska siellä oli siis mieshieroja, ja sit hän kysyi, että onko mulla jotain ongelmia silleen vatsan alueella, koska voi käyttää myös silleen, niinku, jos sulla on jotain ongelmia, niinku, vaikka mahankaa tai jotain. Ja mä sanoin, että ei, että mä tulin tänne niinku sen takia, että musta tuntuu, että mulla on tosi paljon patoutuneita tunteita, ja niin, tunteellisen hyvinvoinnin takia tulin tänne. Ja se oli se, okei, että hän niinku keskittää energian sit niinku siihen. Ja siinä oli silleen, että mä tein samalla ääniä kuin se hiero, ja se ääni kertoi millaisen äänen, tai minkä äänen mun piti tehdä. Se oli oikeasti ihan super siis, koska mä tunsin ne energiat tosi silleen selkeästi, että tosi silleen koko pään alueella. Esimerkiksi sit huulis tuntuu aina semmonen niinku kihelmöinti ja käsis ja välillä varpaissakin. Niin oikeasti toi oli silleen, että kyllä mä niinku tunsin sen mun kropasta myös. Ja sitten se just kertoi esimerkiksi sitä, että se kertoi niinku eri vatsan sisäelinten, niinku, että mitä tunteita siellä niinku on nyt tietyssäkin sisäelimessä. Ja sanoi esimerkiksi, että mulla oli, mikä se sanoi, mun kidney. Okei, no mun on pakko laittaa se sana tuohon, koska mä en nyt keksi sitä. Mä oon siis oikeesti, joo, no mä en nyt keksi sitä, mutta anyway, kidney. Että mun molemmissa niissä oli pelko, silleen päällimmäinen tunne. Ja sit se aina keskittyi siihen tiettyyn osa-alueeseen. Ja sit se sanoi myös, että mun maksassa on tosi paljon patoutunutta vihaa, ja viha on silleen tunne, mitä mä oon oikeasti tuntenut tosi paljon tänä vuonna ehkä, tai se on ehkä päällimmäinen tunne. Fun fact on myös se, että mä kävin syksyllä akupunktiossa, ja se akupunktio, niin kuin ihminen sanoo, että mulla on just silleen maksat niinku tosi ylikuormittunut, ja sitten mä sanoin, että mä tosi harvoin esim. Juon alkoholia tai mitään tollaista, niin että niinku mä en tiedä miksi. Sitten se oli se, että joo, mutta ei se niinku luultavasti ole siitä, mutta se on vain niinku jostain stressistä tai jostain kuormittunut, niin sitten toi niinku kertoo, että jos toikin nyt tää hieroja sanoo, että siellä on paljon vihaa, niin makes sense. Mutta joo, sitten keskittyi niihin tiettyihin alueisiin ja silleen. Ja se sanoi, että mun silleen sisäelimet tuolla vatsan seudulla on kyllä niinku hyvässä kunnossa. Ja sitten, että joo, että siellä oli paljon niinku tunteita, mutta
että ne ei ole mitenkään silleen, että niitä ei voisi kontrolloida. Että sille, että ne on kyllä vielä silleen ihan fiksusti siellä. Niin se on hyvä. Mut joo, että toi on oikeasti silleen mun mielestä ihan super mielenkiintoista. Niin joo, että suosittelen. Ja tää oli niinku oikeasti erittäin hyvä kokemus ja jotenkin mä olin vieläkin jossain, niin kuin mä sanoin, jossain ihan muissa maailmoissa. Me lähdetään varmaan syömään Ilarin kanssa. Mä käyn hakemaan Ilarin tuolta huoneesta ja mennään syömään siihen meidän vakkaripaikkaan. Sieltä saa sellaista terveellistä ruokaa, niin se ei kuormita mun mahalaukkua. Sanottiin, että ei saa syödä tulista ruokaa. En mä kyllä muutenkaan söisi, mutta se on vaan hyvä muutenkin syödä sellaista vähän kiltimpää ruokaa. Mut joo, lähdetään syömään. Okei, tietenkään mä en muistanut kuvaa sieltä ruokailusta jälleen kerran mitä oikeesti. Mä en ymmärrä, miten toi voi olla niin vaikea asia. Luulisin, se on helppoa, mutta ei. Mä nyt söin anyway vaan kaurapuuroa ja sitten semmosen hedelmäsmoothien. Mä luulen, että ne oli aika hyvät silleen mun mahalle. Tosi silleen neutraali ruoka, niin ei siinä nyt olisikaan ollut mitään kiinnostavaa katseltavaa, joten huomen vielä uusi päivä. Niin huomiseen. Ihan viimeistään kyllä. Okei, salilla. Aloitan vasta nyt vähän niinku kuvaamaan, koska mä vaan olin taas juoksumatolla. Kävelin silleen niinku ylämäkeen. Ja tuli ihan hirveä ja siis ihan jäätävä. Mutta se on hyvä. Ja nyt tehdään pieni kuntopiiri Ilarin kanssa, mikä on silleen vähän fokusoitunut vatsaliaksiin, niin se on hyvä. Ja sitten taas saunaan ja kylmään sen. Eli vähän niinku sama grilli kuin eilen. Et ehkä me ei kuvata nyt sitä, kun se on taas sama juttu kuin eilen, mutta joo, jatketaan reeniä. Core Trainersilta, että täällä pitää koskettaa kädet maahan. Ja täällä pitää koskettaa kädet maahan. Okei, no ei niin paha, se voi vähän heistä. Punnerrukset on paha mulle. Mä teen naisten punnerruksia. Hyvä. Mullekin rintapäivän jälkeen. Vähän sinä about 30. Ota 3 kierrosta. Joo, tehdään tuossa samaa 3 kierrosta. Tai siis niinku 2 kierrosta vielä. Okei, seuraava aktiviteetti treenin jälkeen. Käytiin vaan syömässä ja levättiin hetki. Ja nyt mennään pelaa tennistä. Ilarin kanssa. Jee! Yllätys munkaan. Jee! Joo, oikeesti kiva. Erittäin kiva. Mä oon jotenkin vähän väsynyt siitä treenistä, mutta joo, hyvä siitä tulee sitten. Okei, saavuttu. Toi on jossain tosi hienossa resortissa. Se resortti on niinku tuolla, mutta tää on niinku osa sitä, niin on aika hieno. Ja mailat ja pallo saatiin myös ja vettä ilmaiseksi. Eli aika hyvä. Tatsikin on varmaan rapakunut. Oliko hyvät pelit? Oli kyllä oikeesti. No, maila oli aika huono. Ikävä kyllä, mutta oli vuokramailla, ei voi mitään, toi lainamailla. Ja silleen, ja tatsi on mulla vähän huono, koska ei hetkään pelannut, mutta oli kyllä silti hyvät pelit. Ja ei tullut hakea mitään hyviä pelejä tai mitään semmoista coaching training session, vaan enemmän pallaat vaikka. Niin oli hyvät kyllä. Joo, oli hyvä, vaikka mulla meinasi mennä hermo, kun oli jotenkin niin huonona, kun oli niin huono maila ja ei pelannut hetkeen, niin sitten vähän meinasi mennä hermo. Mutta siis oli kyllä kivaa. Ja joo, oli kiva viettää laatuaikaa. Okei, tultiin tenniksestä kotiin, oli kivaa. Ja nyt me varmaan tilataan vaan ruokaa ja syödään ja mennään nukkumaan. Niin tää video alkaa olla tässä. Mutta kiitos kun katsoit videon. Merkkaan ihan super paljon. Kiitos! Ja Hilarius, kiitos. Ja joo, seuraava video tulee olemaan, kun me mennään pohjoiseen, Pohjois-Balille. Ja mä en ole siis itekään ollut siellä, joten mä oon kyllä tosi innoissaan siitä. Joten joo, nähdään toivottavasti myöskin seuraavassa videossa. Hei hei!